niin, nyt tuli palautetta siitä näkkileipäpaketista, kun siitä puuttui palainen. Tätä ollaan odotettukin. Tuli hyvää normaali panna palautetta. Lukekaa siitä. Hieno homma. Lahjakorttia odotellessa, että saa uutta herkullista näkkileipää. On meinaan hyvä näkkäri tämä. Että kannattaa ihmiset valittaa. Jos huomaatte tuotteessa sanomista, huomaatte, että tuote on viallinen, niin kannattaa ihmiset valittaa. Näin voitte saada uuden tuotteen ilman korvausta tilalle. Suosittelen hyvillä mielin valittamaan viallisista tuotteista. Ei mulla taas muuta. Terveiset Lindalle. Hieno homma.